tässä. Discordi mittaa jotain, en saa linkkiä laitettua. Twitchistä löytyy Hesa77, jos joku haluaa katsoa. Tää helvettiä tää Discordi. Mä oon tämmönen näppisenä yhtä. Jaa, sulla ei taas Discordia ihan varmuuden vuoksi. Vittu, mitä patkaa. Jää helvetti, sieltä oikein jumittaa. No, laitetaan tästä settiä. Voi vittu, tää on LMP1, elikkä mä oon top splitissä. Voi vittu, vittu. Voi vittu, vittu. Jep, jep. Radio check. Vai, toi. Thanks. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ei vittu, ei toimi. Sulla tää on Discordi. En tiedä mikä helvetti nyt tuli. Jaha, grittaus alkoi siitä. Jep jep. Tehän tässä käy. Minutes, P3. Joo, let's go. Follow car number 02 in the left column. Go ahead. Hello. I have Asimov LMP2. What? Good luck, guys.
Okay, Henry. Be ready. Watch for the lights. Go, go, go. Pretty unnecessary to... Clear on your right. All clear on the right. On your right. Clear right. Yellow flag. Okay, starts okay. We're still in good shape here. Gap in front is increasing. It's now 1.5 seconds. Gap in front is now 1.6. Okay, Henry, we think our refueling window will open after 15 minutes and closes after 47 minutes. LMB1, get the fuck out of the way. On your right. Clear on your right. Gap in front is now 2.0 seconds.
gap ahead is now 2.8 seconds. P4. The gap in front has increased. It's now about 3.8 seconds. Gap ahead is now 4.6 seconds.
Dominic, your car is okay. Gap in front is now 4.7 seconds. The gap behind is now 14 seconds. Gap in front is now 3.7. Vittu, kun ei osaa pysyä näistä kanttareista erossa. Gap in front is now 4.9. Thank you.
front is now 4.5 seconds. Okay, Henry, you've got half your fuel left. Gap ahead is now 5.0 seconds. Tuku ei osaa näistä kanttareista pysyä erossa, saatana. Siellä menee kolmen kärki hyväs nipus. Siinä saattaa sekä tapahtua jotain. Kaksi kierrosta vielä. Tämä on hyvää vääntöä tuolla. Ei voi olla läjää tuolla viimeisessä mutkassa. No ei ollut.
open front is now 5.4. Oi ei. Stay between the lines, please, Henry. Vinkki vapaa kisaa meni nyt pilalle. Pikkusen puuttuu vauhtia, että saisi näkyä. The gap behind is now 19 seconds. Chris, that's 1 minute optional repairs, by the way. What? Is now 5.6 seconds. Ja, scheiße, Christian, ist bei mir bestimmt nicht anders. Was steht der da auch so komisch rum, der LMP? English or Turkey? Hallo. Ja, das ist mein Blutbad mit den LMPs.
front, Henry. You're gaining on the guy in front. The gap is 5.6 seconds. Olisi oikein se pahin paikka, oli meidän nurmikolle perkele. Niin lähellä. Missä täällä mulla on ne muut? Aa, ne on jäänyt jo. Jaa. Okay, Henry. 10 minutes of fuel remaining. Kierros vielä. Front is now 5.9. We're running on fumes, mate. Hit this lap, in this lap. We're halfway home. We estimate 9 minutes of fuel remaining. Sorry, Chris. Ah, shit happens later. Ja, ich hab Grafik. Ja, ich hab Grafikkarte, sorry. The gap ahead is now 5.8. Eieiei, die Karre geht ja gar nicht mehr. P4.
step in front is now 5.8. Very little fuel left. In this lap, box this lap, please, Henry. Pit window is open. Mikä vittu? Mikä saatana? Mikä nyt tuli? Jumalauta, mitä helvettiä tapahtuu? Miten se tolleen lähti? Voi vitu vittu. Miten se tolleen lähti? Ajan ihan samalla kuin aina ennenkin ton mutkan vittu. Jumalauta, vittu. Ei jumalauta, tää meni ihan vituuks. Hyvä kisa oli tulossa. Vittu vittu. Voi perseen perse. Miten vittu se tolleen lähti? Ei jumalauta. Ennen meni P4 sitten. The car behind is catching. The gap's now 19 seconds. Kyllä tää nyt vittu päästä edes maa tota varikolle. Vitit tovia ottaa. Onneksi tuli näin loppuvaiheessa kierrosta. The leader's pitting now. Vittu! The car ahead's pitting. Vittu vittu! Ja tietenkin varmaan, että kun puolen tunnin korjaukset, kun lihapullaa heiluttaa tuolla. Saatana! Vitulla pää, jumaan kautta. What's your speed limit in the pits? Pit lane speed limit is. Oi helvetti. Varmaan jatkut puolen tunnin korjaukset. The car behind's pitting now. Jep, jep. Opteena 6,5 minuuttia. Katso mitä käyt. Oi. Mitä katso kyllähän replasta, miten vittu se lähti oikein. Tavallisesti se mutka. Vittu 1000 kertaa ennenkin. Ei, enpä ajan. Kanttarin päältä ja siitähän se ajatus sitten lähti. Oi vittu amatööri. Joo. Ei ku... Joo, sehän mä ois mennyt, mutta tossa pomppas jotenkin...
Tossa nykäs tolleen. Noin. Mikähän vitu made by kämmäri tuo nyt oli? Ei Jeesus sentään. Pomp. Näkyykö etupuolella mitään? Täällä vittu pimeässä mitään nää. Boinks? Käytäis tietenkin laikkaa vittu. Jeesus. Joku ihme loikas, että se tekee just ennen takanttaria. Kiitos, kämmer. 20 minutes remaining, you've got 20 minutes left. Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Poinks. Silloin lähetti. Tai olisiko, että ehkä oli jotenkin seivattavissa vielä, mutta tässä vaiheessa ei enää ollut. Jos olisi ollut Jedi-refleksi, niin tänne olisi saanut vielä... No justiins, oikeastaan. Nyt oltiin menossa kyllä pahasti päin kaidetta. Ping pong, ja sitten vedetään seuraavaan seinään. Box. Mikä helveti tässä on toki? Viisi minuuttia repaareja. Ding dong. Tästä sun kisassa olisi mukana enää. Alvaro, mutta ei tästä muita olekaan. Täällä on ainakin nämä kolme, eli viienneksi mä en tuu sitten. Ei nää muut ole vissiin enää kisassa mukaan. Ei ihan sitä, mitä lähdettiin hakemaan, mutta... I'm just here for the SR. 2,5 minuten optional. Ich hab 6. Voi saatana. Ja vittu riskin. Jaha, mikä on toi voi isompi peliääni. Voi laittaa tietysti vähän. Sorry. Mikähän vittu mun Discordia nyt vaivaa, saatana. Jaha, tähän tyttö soittaa. Hetkinen. Kaksi minuuttia vielä. Mulla on tietysti vittu tankki tänne bensaa, saatana. Totta kai, kuinka muutenkaan. Älä nyt lisää yhtään mitään, idiot. Voitteko ottaa vähän pois sitä bensaa?
Renkaat säännön aika hyvänä täällä. Voihan kehveli sentään, mutta on vähän kuitenkin samalla kierroksella vielä vissinkin. En oo enää kauan. Minuutin päästä menevät ohi. Täällähän on tapahtunut seuraavaa. Täällähän on tota... Voi vittu, mä olisin muuten P3, jos olisin. Mihin toi hävisi toi Illigeri? Häh? Noniin, mä olisin P3, jos mä olisin tössinyt itteni pihalle. Vii jumalauta. Satana. Joo. Tää Illigeri, mutta minuutti vielä. Alright, Henry, come on, stay focused. Apexes and exits, apexes and exits. 15 minutes left. Missä tää Illigeri sitten? Eiks mulla vaan näyttö? No niin, kato, se meni seinille. Kappas keppana. Missä se veti? Täällä. Oi, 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 oi. No, mutta eihän tässä käynyt. Aa, kuka tuli perään? Matias Niemelä. Ai, ai, ai. Noniin. Katsotaan, miten tässä käy. Kohta pääsee jatkamaan. Kisäjäljellä vartti. Pit exit's clear. Tämähän meni aivan vituksi. The car in front is pitting. Perkele. Niklas, was kompensierst du da eigentlich?
Sorry, Christian, mit wem hast du geredet? Nicht mit dir. Copy. Okay, Henry. 10 minutes to go. That's 10 minutes left. Nail every corner. Let's take whatever chances we can. Matias Niemeläinenkin varikolla tällä samalla kierroksella. Läheskään sen ohite vielä. Se saa tällä repaareja kanssa aika paljon. Mä tässä voi vielä sijoituksen saa. Vittu, nyt se lähti radalle. Voi ei, en saanut sijoitusta. Voi voi. Mutta se Illikeri ei ole enää pelissä mukana, niin on mä sitten varmaan P4. P4 saatais IR-kin ehkä pysyä vielä samaan. Kierros vielä ainakin. Siis itse asiassa mä haisin P2 nyt tässä maassa tössä. Koska mä oon nyt P4. Joo, mä olisin P2.
Meillä on vielä viimeinen kierros. Eli mitä vaan voi vielä tapahtua. Okay, Henry, 5 minutes to go, 5 minutes left. Vittu. Se meni ihan munille. Joo, P2 olisi tullut tästä ilman omaa käpyä. Oho, hupsista. Just 2 minutes left, 2 minutes to go.
Näin takarenkaatella vähän jo luikoset. Oho. Hyvä, ettei tulo eteen. Pff, onko vissiin nyt alkaa viimeinen kierros? Illikkeri vielä niinku kisassa mukana, ei sitä kyllä olla. Kahdeksan LMP2. Jännää. No nyt on white flagki tarjolla. Mitäkö se jättipotin sai toi Alvaro tuolla P2, se tuli mun takana siinä pitkään koko alkukisa. Jäi mulle siinä koko ajan, nyt se on P2, mutta sellaista se on, se ettei ne virheet muutto. You got 10 minutes left, 10 minutes to go. Voi voi. Soot, mitä helvettiä? Voi perse. Keep it within the track limits. Tolleen lähti. Eikö ne vitu kanttarin päälle? Mä et pääse edes maaliin tän kisan. Vitu vinkkejä vaan. Eikö noita niin vinkkejä vaan ropisee. Tai en mummoilla tän loppukierroksen. En mä enää häviä sijoitustakaan. Tää meni hyvin. En tiedä yhtään kun keulassa pitoja. Sen verran kipeetä varmaan otti tuo keula, että no mitä? Nää nyt rupee vittu
Joopa joo, joopa joo, semmonen kesä se. No, mitä helvetti, sitä käänny. Jep, jep. No, jos... Niin, no. No niin, no niin, niin, no niin. Ei tää nyt oikein kuule, kun ei tarvitse kutosellekaan vaihtaa yläväessä enää tässä muut kurvessa. Vähän otti kipeätä ton keulu. Tuossa voi tukehtua tässä viimeisellä kierroksella. Vähän nyt meni blörinäksi tää kesä. Menikö tästä nähdä kaljasuoralla, paljonko tää kelaa tää autosta? Tää. That's 5 minutes to go. 5 minutes. Kerkeenköhän mä edes maaliin? Paskakisa. Mitä ne oikein kuulla? On pari kymppiä puuttuu huipuista. Näkeehän se tästä deltaistakin kun huutaa. Tässä last lap. No siinäkin ihan vitusti. Jei. Lepä vasentavaksi. P4, okay, it's over. Semmoinen. P2 on ollut ilman, että käpyä. No, ei voi mitään. Se on sellaista. Kiitos kuulemiin.